Metsä Board julkisti eilen ensimmäisen kvartaalin tuloksensa sekä esitteli myöskin strategiapäivityksen. Tämä tiimoilta haastatellaan yhtiön toimitusjohtaja Esa Kaipposta. Esa, tervetuloa haastatteluun. Kiitos Mika. Voitaisiin alkuun hypätä tähän strategiaan, niin jos voisit lyhyesti esitellä, että mikä on Metsä Boardin strategia lähivuosille. Joo, meidän strategia on tietysti ihan lähivuosille on se, että me jatketaan sitä, mitä me aloitettiin 2025 kesällä, eli tätä transformaatio-ohjelman täytäntöönpanoa kaupallisen strategian toteuttamista. Mennään lähemmäksi asiakkaalle, tehdään asiat yksinkertaisemmin ja pyritään sitä kautta kasvamaan. Ja sitten pitemmässä juoksussa, niin meidän pitää pystyä menemään meidän vision mukaan tänne premium pakkausratkaisujen suuntaan. Ja se on se suunta, mihin tietysti osittain mennään askeleelta. Ja siihen me ollaan tehty jo toimenpiteitä, jotta ollaan lähempänä asiakkaita. Esimerkiksi ensimmäisen kvartaalin ostettiin tämä V-Shortenin arituslaitos ja lähdetään viemään Husumin polyyejä sitten tuonne Eurooppaan ja ollaan sitä kautta relevantimpia meille Euroopan asiakkaille. Eli tämä on sitä juttua, mitä tehdään. Ja sitten portfoliomielessä, niin meillä on 3 liiketoimintaa. Meillä on consumer packaging, joka on meidän isoin liiketoiminta, yli 50% meidän liikevaihdosta. 1/3 suurin piirtein retail packaging ja sitten markkinasellua PO 10%. Niin näiden osalta me lähdetään consumer packagingissa niin portfolion mielessä hakemaan organista ja epäorganista kasvua vähintään 4% vuodessa. Sitten retail packagingissa niin tämä meidän hyvin fokusoitunut niin kuin trimmattu kalusto niin optimoidaan kannattavuusmielessä, mutta sielläkin totta kai sitten kun viime vuosina ei ole käytetty sitä koko kapasiteettia hyväksi, niin sitten myöskin pystytään kasvamaan sitä kautta, että ollaan siellä näiden meidän niin kuin ulkopakkausratkaisujen tekevien yhtiöiden kanssa sitten relevantimpi kumppani pitkällä aikavälillä. Ja markkinaselluissa me uskotaan, että se markkina pikkasen laskee tässä matkan varrella. Sehän on nyt toi sellumarkkina heikko, paperisellumarkkina heikko, ja sieltä me ollaan sanottu, että meidän riippuvuus niin kuin sellumarkkinasta on ollut liian suuri aikaisemmin, ja sitä riippuvuutta niin tullaan sitten pienentämään tavalla tai toisaalta. Kyllä. No, jos hypätään seuraavaksi vähän kartongin kysyntänäkymiin, niin miksi luotatte markkina edelleen kasvavan pitkällä aikavälillä sen 1-4% vauhtia, vaikka kysyntä on laahannut pitkään ja teillekin kartontitoimitukset on noin 10 vuoden takaisella tasolla? Kyllä, joo, tuo on se ajankuva tällä hetkellä, että se 22 vuodesta lähtien ollaan tultu alaspäin volyymeissa, ja se on tosi harmillinen kehitys. Totta kai siinä on paljon tämmöistä asiaa, jotka liittyy tähän geopolitiikkaan. Venäjän markkinan sulkeutuminen meiltä, sieltä kun tehtiin isoja volyymimenetyksiä, nyt viimeisimpänä nämä geopoliittiset myllärrykset sieltä tariffien muodossa, että nämä on totta kai vaikuttanut sitten tähän kokonaiskuvaan, mutta jos me katsotaan tätä premium-pakkaussegmenttiä ja premium-brändejä, niin heidän liiketoiminta varmasti tulee matkan varrella muuttumaan siihen suuntaan, että kuitupakkaukset on niin kuin relevantimpia. Me nähdään, että 84% ProCarton teki just meidän teollisuusjärjestö teki juuri tänä vuonna tämmöisen stadin eurooppalaisten kuluttajien keskuudessa 84% kuluttajista preferoi kuitupakkaus ja muovipakkausten sijaan. Sen perusteella brändinomistajat tekee jo tällä hetkellä työtä. Me nähdään esimerkiksi Nestle on investoinut 50 ihmistä Zürichiin tämmöisen pakkauskeskuksen, jossa he tutkii näitä kierrätettäviä ja regulaation mukaisia pakkauksia. Ja sitten vielä sen lisäksi me nähdään, että PPWR tulee elokuussa voimaan ja luo tämmöisen kuitupakkaussstandardin tänne markkinoille, että me uskotaan, että me päästään takaisin, olen ihan vakuuttunut, että päästään takaisin niin kasvu-uralle tässä näin, ja toi on se kasvu, mitä meidän pitää tehdä. Ei se tule niin kuin istumalla ja odottamalla, vaan se pitää tehdä, ja siihen mä oon vakuuttunut, että tällä uudella tiimillä päästään ja uusilla toimintatavoilla. Kyllä. No, tähän yli 4% kartonkivolyymin kasvun saavuttamiseen päiväkartongeissa, niin pitäisi tosiaan voittaa markkinaosuutta lähivuosina. Niin millä keinoilla ja kilpailueduilla uskotte se toteutuva? Me ei nähdä, että mehän ollaan myöskin eilisessä tässä Capital Markets Updateissa niin kerrottu, että miten me nähdään tämän markkina. Et me ei nähdä sitä pelkästään taidekartonkimarkkinalla, vaan me nähdään siellä, että siellä on näitä kierrätyskuitupohjaisia tuotteita tässä markkinassa, ja sitten meillä on myöskin niin muovipuolella semmoisia pakkausratkaisuja, mikä tämä uusi regulaatio
tulee niitä vastaan suosimaan näitä meidän kuitupakkauksia. Me nähdään tämä target-markkina vähän niin kuin eri tavalla kuin aikaisemmin, ja sitä kautta niin me uskotaan, että me saadaan näitä muitakin tuotteita markkinaa. Eli siinä mielessä tämä markkina, tämä premium-pakkausmarkkina, me uskotaan, että se kasvaa noin 3-4%, ja sitten me kasvetaan yli sen, eli yli 4%, että se on meidän tavoite. Mun mielestä se on vielä aika vaatimaton tavoite, mutta se on nyt ensimmäinen askel. Kyllä. Arvioitte myös, että pitkikuituisen markkinasellun kysyntä laskee strategiakaudella. Ja mitkä on syyt tälle muutokselle kasvunäkymässä ja miten metsäpiirien sekä teidän oman selluliiketoiminnan tulisi pärjätä laskevilla markkinoilla? Se on erinomaisen hyvä kysymys, ja se on tietysti niin kuin tavallaan suomalaisen metsäteollisuudenkin kannalta tosi relevantti kysymys. Ja siinä on niin kuin kaksi asiaa. Toinen on tämä lyhytkuituisen sellun käyttäminen korvaamaan pitkäkuitusellua. Ja sitten toinen juttu on tuo Kiinan markkina. Ja Kiinan markkinassa niin me nähdään, että kiinalaiset rakentaa omaa kapasiteettia, on rakentanut jokin aikaa omaa kapasiteettia omiin puuparoihin ja sitten lähialueilta tuleviin puuparoihin perustuen, ja sitä kautta eivät niin paljon osta niin ulkopuolelta, eli sitä omavaraisuutta rakentavat, ja yleisesti ottaen, kun kiinalaiset rupeaa tekemään jotain, niin ne tekee aika nopeassa tahdissa, ja se vaikuttaa siihen kysyntään, sen sellukysyntään. Ja sitten toisaalta, kun sitten kuluttajakysyntä ei ole niin kovaa tässä pääratkaisuissa, eli penkupapereissa tai kartongissa, niin koneita ajetaan vähän hitaammin, jolloin sitten sä voit enemmän käyttää sitä lyhytkuitua siellä koneissa, ja se vähentää sitä pitkäkuitusellun käyttöä. Ja sitten tietysti niin kuin printing and writing papereiden niin kuin alamäki, joka on nyt jatkunut jo todella pitkänä, niin se tulee jatkumaan, koska digitalisoidaan sitten nämä käyttöön liittyvät kuluttajille. Ja nämä on niitä asioita, jotka vaikuttaa sitten tähän pohjoismaisen havukuidun ja sitten myöskin lyhytkuidun käyttöön. Tämä on se nyt tämä tilanne, ja tämä pitää vaan niin kuin tunnustaa ja katsoa, että miten tässä mennään eteenpäin. Mutta sitten katsoo meidän niin kuin tavallaan tilannetta, mehän ollaan investoitu ihan viimeisen päälle joku kapasiteetti, joka on kyllä kilpailukykyistä tässä markkinassa myöskin, mutta ei mekään niin immuuneja tällä olla, ja se tarkoittaa sitä, että tuo kuitupuun niin hinta tulee periaatteessa niin määräytymään sen mukaan, mikä on Kiinan sellumarkkinatilanne, että näin se menee, ja silloin pitää adjustoida sitä näitä niin kustannuskomponentteja sen mukaisesti. Kyllä, näillä mennään. Väläytitte myös strategiapäivityksen yhteydessä epäorgaanisen kasvun mahdollisuutta tässä kuluttajapakkausmarkkinoilla, niin avaatko hieman ajattelua tästä taustalla? No, oikeastaan jokaisen yrityksen pitää niin kuin ensinnäkin mun mielestä hakea kasvua, kannattavaa kasvua, ja sehän on tietysti se siellä takana, että orgaanista kasvua sillä kapasiteetilla, mikä meillä nyt on. Me ollaan miljardi euroa investoitu viimeisen 6 vuoden aikana tähän kalustoon, ja sitä on nyt niin kuin tavallaan hyödyntämättä jonkin verran, siinä on potentiaalia, mutta myöskin yrityskaupoissa silloin, kun ne niin kuin luo arvoa tavalla tai toisella, ja niitä kannattaa katsoa, jos ei ole mahdollista. Meidän tase on hyvä, kannattavuus on huono, jos me pystytään kannattavuutta parantamaan esimerkiksi jollain tavalla, ollaan mukana konsolidaatiossa, niin siinä me ollaan mukana. Tämä on ehkä se niin kuin in the nutshell, mistä on kysymys. Kyllä. No vuosien 2027-2028 tämä 8% ROSE-tavoite on todennäköisesti alempi tai korkeintaan samaa tasoa kuin konsensuksen arvio pääomakustannuksesta tällä hetkellä. Miksi se on teidän mielestä hyväksyttävä välitavoite ja mitä konkreettisesti pitää tapahtua yhtiössä ja toimintaympäristössä, jotta 12% tavoite vuodesta 2029 eteenpäin on saavutettavissa? Aivan valtava hyvä kysymys. Sanoin, että onko se hyväksyttävää. Se on monitahoinen juttu. Että mun mielestä se ei, niin kuin, jos mä itse henkilökohtaisesti ajattelen, mikälainen kunnianhimo mun tiimillä täällä on, niin eihän se hyväksyttävää ole. Mutta se on realismia. Se on realismia, ja sitten jos ajattelee sitä, niin sitä suuntaa kohti, niin meillä on pitkä matka vielä siihenkin. Mutta siihen meillä on ohjelma olemassa, ja sitten se, että me päästään 80% ylös, niin nyt ne on kaikki ne, mitä me ollaan sanottu, niin niillä keinoin me tullaan pääsemään varmasti sille tasolle. Mutta sitten me tarvitaan kyllä markkinavetoa, me tarvitaan niin kuin ehkä regulaatiopetoa, me tarvitaan ehkä myöskin sitten yrityskauppaa ja muuta, jotta me sitten päästään sinne 12, mutta mitä nopeammin sen paremmin, koska kyllähän tosiaan se kysymys siitä, että onko 8% hyväksyttävä vai ei ole. Kyllä. Nyt on puhuttu strategiasta jo hetken aikaa, niin miten teillä sujuu esimerkiksi portaali ja myös miten tämä strategian toteutus on nyt edennyt? Joo, kiitos.
jos ajattelee niitä lukuja nyt ensinnäkin niin kuin Q4 nähden, niin päästiin takaisin pikkasen kasvu-uralle, totta kai hinnat pikkasen tuli alas sen verran, kun me viimeksi puhuttiin sun kanssa, että pienillä kompromisseilla on päästy niin kuin vuosisopimusten osalta, sehän näkyy sitten siinä markkinassa, niin kuin kerroin siitä, ja sitten Seulussa nyt on käynyt niin kuin nimenomaan se, mitä puhuttiin, että jos katsotaan tätä vähän pitempää jaksoa, niin ollaan Kiinassa hinnoissa alas, pikkasen menty Euroopan niin kuin hinnoissa ylös, mutta sitten Euroopan osalta niin on menty hinnoissa ylös, mutta sitten samalla niin noin 5%, mutta sitten toisaalta kun otetaan ne niin alennusprosentit huomioon, kasvaneet alennusprosentit, ne on ollut aika tasasta, eli sellaista niin kun seuvamarkkina on ollut heikko, niin sitten tuloksen teko on ollut heikkoa. Mutta sitten jos katsotaan nyt vuoden takaisin, se on ehkä relevantein se vuoden takana, kun tässä on kuitenkin näitä syklejä, niin siihen nähden, kahden kvartaalin jälkeen EBITDA plussalle, niin se oli meidän ehkä paras saavutus. Ja sitten se, että ne saatiin run rateina 100 miljoonaa niin aikaan transformaatiosta niin tavallaan hyvää tänne meidän tavallaan tulokseen, niin se näkyy ensimmäisellä kvartaalilla noin 30 miljoonalla, niin se on mun mielestä tosi hyvä saavutus. Toki se on sillä tavalla tässä matkan varrella, niin sanotaan ylämäki vaan tiukkenee ja sitten päästään eteenpäin siellä, niin vaatii vaan kovempia panoksia koko ajan. Ja sitten se top line on niin kuin tärkeä mittari, mutta siinä niin kuin tavallaan ne syyt, niin 45 000 tonnia suurin piirtein niin kuin alemmat toimitusvolyymit FPP:ssä, niin se oli se isoin syy. Sitten oli valuuttakurssia ja myöskin ton sellun myynnin niin kuin tavallaan sakkaamista, että siinä on ne peruskomponentit sitten tuosta Q125, Q126, niin siitä bridgeistä. Kyllä. No loppuun vielä tähän lähinnätilanteeseen nähden, niin miten se on teihin ja teidän toimintaympäristöön vaikuttanut, miten taas nämä heijasteet, niin jos katsotaan eteenpäin, niin mitä ne voisi tulla vaikuttamaan? No, siinä on niin kuin kahtalaista, että me ei ensinnäkin ehkä lähde siltä niin näkökulmalta liikkeelle, että meille niin kuin suhteellisesti niin tämä tilanne on niin kuin varmasti parempi kuin monelle muulle keski-eurooppalaiselle toimijalle. Meidän niin kuin fossiilittoman energian määrä on 93% tällä hetkellä metsävuonilla, ja sitten 90% niin kuin tavallaan me ollaan niin kuin omavarainen sen takia, että meillä on meidän sisäryrityksen kautta omaa energiatuotantoa. Se näkyy muuten itse asiassa myöskin Pipreen tuloksessa nyt alkuvuonna, että meillä oli hyvää tuli sieltä sähköhinnan kautta, ja 90% tosiaan on omavarainen meidän oman PV-onnistuksen kautta ja sitten tämän Fibre-onnistuksen kautta, niin se antaa meille niin kuin kilpailuasetelman näkökulmasta niin kuin pelivaraa tässä näin. Mutta sitten jos katsotaan sitä Iranin vaikutusta, ja tämä on totta kai semmoinen asia, että kun meillä on tämä kustannussäästö ja tulosparannus-ohjelma käynnissä, niin kyllä tästä tulee lisä niin kuin komponentti siihen juttuun, ja tänä aamuna taisi katsoa tuo öljyhinta huiteli 186 taalassa, joka on niin kuin melkein tupla siitä, mistä me lähdettiin liikkeelle, niin onhan sillä merkitystä meidän logistiikkakustannuksiin. Se on ihan selvä asia. Ensimmäisellä kvartaalilla ei vielä, toisella kvartaalilla rupeaa näkymään, ja me ollaan ennakoitu, että se on noin 10 miljoonaa se meidän tulosvaikutus tähän näin. Sitten me lähdetään totta kai siitä, se logistiikka on yksi, mutta sen lisäksi tulee tiettyihin kemikaaleihin ja tiettyihin valmistusaineisiin fossiilipohjaisia ja korjauksia. Ja tämän kokonaisuuden vaikutus on se -10 Q2. Eli sen verran tulee vastaväkeä taas. Eli tämä nyt niin kuin ihan juhlaa siinä mielessä on. Mutta samalla me totta kai ohjataan tätä meidän liiketoimintaa kassavirtan näkökulmasta nyt vielä toistaiseksi. Ja lähdetään totta kai katsomaan, että me pystytään niin kuin markkinoilla asiakkaiden kanssa hakemaan semmoisia niin kompensaatiomekanismeja, jotka sitten kompensoivat osan näistä kustannuksista ainakin. Ja sitten tietysti se, että niin pitkällä aikavälillä meidän täytyy jutella meidän toimittajien kanssa myöskin, että miten me pystytään mitikoimaan sitten. Eli kyllä me toimittajia jotenkin tullaan niin kuin heitä haastamaan tosi paljon siinä, että ei voi automaattisesti meille lastata niillä kustannuksia tästä tulee. Eli kyllä tässä on monenlaista, niin kuin, että mitkä on ne vaikutukset lyhyesti, logistiikka, kemikaalit ja sitten toisaalta ne meidän askeleet siellä kaupallisella puolella, että sitten toimittajan näkökulmasta on ne meidän toimenpiteet, vastatoimenpiteet.
mutta aika näyttää. Kyllä tämä hankaloittaa. Kyllä aika näyttää. Kiitos Esa haastattelusta ja tsemppiä vuoteen. Kiitos Mika ja hauskaa vappua. Kiitos.